tosi vaikea lähteä sanoa ihan suoralta kädeltä tässä näin. Ihan peli äskettäin loppunut, niin vaikea vielä analysoida, mutta siis ihan nopeasti niin en mä tiedä, pelattiin hiukan pehmeästi ja sitten vastustaja sai vähän höngän päälle ja niin taas ottaa vähän ylempää kiinni ja mä kestin vähän niin joka asiassa sitten tuli tosi paljon niinku harhasyöttöä, et siitähän ne sitten niinku pääsi aina aika tavallaan kun ne harhasyötöt tapahtui sit myöskin välillä vähän omalla puoliskolla, niin niillä oli tosi niinku lyhyt matka sit hyökkäämään meidän maaliin. Et ehkä siitä se johtuu, että sitten ne pääsi painaa päälle. Tosi vaikea lähteä sanoa, mutta tosiaan toinen peli putkea ihan samalla lailla. En tiedä, tuleeko siinä sitten jotenkin jollain tavalla se, että eka puolen aika niin jää semmoinen hyvä fiilis ja sitten sen jälkeen niin toka puolen aika niin ajatellaan, että mennään sitten samalla fiiliksellä, mutta sit kun se ei lähdekään pyörimään, niin sitten tulee välejä ja sitten kun vastustaja saa sitä hönkää päälle, niin sitten sitä ollaan jyrä alla näköjään. Väkisinhän on sinne iskettävä, että siinä ei ole mitään konstia. Tänään pelattiin mun mielestä tosi hyvin siinä mielessä kumminkin, että saatiin luotua niitä paikkoja. Et sekin on ihan plussan puolelle, että saadaan luotua niitä paikkoja. Et kun saadaan vielä sisään, niin kyllä tästä ihan hyvä tulee, mutta ei siinä auta muuta kuin laittaa se pallo vaan varmasti pussiin, kun se paikka tulee. Eikä Suru-Puserus ei lähetä kuitenkaan seuraavaan peliin? Ei tässä kannata, ei siinä ole mitään järkeä. Ei muuta kuin uusia haasteita kohti.